9. lähtö, troikka lähtö, totonnollisen kolmas kohderyhmä, lämmönverisille 2100 metriä on käsioman mukainen. Lop niiu, toto fyyräs pelitteessä, dredi avdeling, troikka, tjörs programmeelitte, lähtö oto liikkeelle ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään lähtölaukku numero 1 Augustus. Kärkipaikan ottaa 2 Magical Hannah, sen taakse 3 Love the Villeneuve, mentään ensimmäistä kaaretta, 4 Blue Hill Standard johtavan rinnalle. Sitten kolmannella on kierrossa 5 Bianca Duo, pääsee nyt pudottamaan toiselle radalle, sen edessä juoksee toisena toista rataa suosikki 10 Boy Stoughton, pahalaukku numero 7 Sunsweet Jumpsin, näin kakkosuosikki jää muista. Kaarrutaan takasuoraan ja 10 Boy Stoughton on nyt toista rataa ensimmäisenä ja havittelemaan saman tien vauhdilla kärkipaikkaa. Kärkikaksikolle avaus puolikas aikaan 12.5 ja 10 Boy Stoughton hakee johtopaikan. 2 Metsikolla hän seuraa, 3 Love the Villeneuve on 3 sisällä, 4 sisällä pudottanut 4 Blue Hill Standard, 5 sisällä 9 Keepers Family. Tämä rinnalla toista rataa nyt toisessa ulkona, 5 Bianca Duo, kun 4 Blue Hill Standard nostaa uudemman kerran toisen radan letkan vetäjäksi, 3 ulkona 6 Wilson Birdland, sisärataa ravaa 5. 11 Race Elation. Ollaan kartumassa etu suoralle 9. lähtö, totonnollisen kolmas kohde ja troikka lähtö ja suosikin tahtiin mennään, 10 Boy Stoughton johtaa, sen nimin 1000 metrin väliajaksi saadaan 15.519, toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 sulkona 12 Global Offspring, 5 sulkona 7 Sunspeak Jumpsin ja siellä on porukan hännillä viimeisinä 8 Mil Mi ja viimeisestä sisältä nostaa viimeisen ulos 1 Augustus. Talli Kaaren matka maaliin on 800 metriä, 10 poistoauton jatkaa kärkipaikalla, 2 Metsikolla hän seuraa, toista rataa ensimmäisenä 4 Blue Hill Thunder. Sen takana 5 Bianca Duo, 3 Love the Villeneuve, 3 sisällä, 3 ulkona ravaa numero 6 Wilson Birdland, ja takasuoraan mennään ja suosikin tahtiin 3. puolikas aikaan 17.0. Lähdetään viimeisellä 500 metrillä ensimmäisellä takasuoralla kärkipaikan hakanut 10 Boy Stoughton jatkaa johtopaikalla, 2 Metsikolla hän seuraa johtavaa sen rinnalla, 4 Blue Hill Standard. Sitten 3 Love the Villeneuve on kolmannessa sisällä pussissa, toisessa ulkona 5 Bianca Duo, kolmannessa ulkona 6 Wilson Birdland, ollaan kaartumassa loppusuoralle. Ja loppusuoralle kaartuu ensimmäisenä numero 10 Boy Stoughton. Boy Stoughton on kärjessä ja johtaa edelleen. Sitten tulee tasainen rintama hevosia, sieltä tulee vahvasti ulkoa. Hyvässä kirjassa numero 7 Sunsweet Jumpsin, joka paikkaa laukkaansa, mutta 10 Boy Stoughton karkaa alta. 7 Sunsweet Jumpsin kakkopalli kakkosijasta numero 2 Magical Hannah kanssa. Ykkönen on 10 Boy Stoughton. Viimeiset 500 metriä, 15.5.